Haluatteko te näyttää? Joku oli kuvannut, kun psykan maikan lasit tippui se puuroon. Tosi hauskaa. Ei ookaan. Vieläkö se sun pilkkaaminen jatkuu? Joo. Viisimmän luokan WhatsApp-ryhmässä oikein muusta puhutakaan kuin mun hiirivideosta. Ja kaikki vaan sen takia, että Severi antoi pakit Miralle. Ai, mitä musta? No eikö mieti vaan sitä Miraa. Kostaa Violalle sun takia. Minkä mä silleen voin, että saan kaikki mimmit hulluksi. No hyvä sun on heittää läppää, kun sä et oo ite koulun silmatikku. Sori. Monella. Missä Sievina? Se meni jo edeltä. Mistä lähtien soulun kiinnostunut kuin opiskelussa? Tuleeko niitä viestejä vielä lisää? Joo. Koko ajan. Mohaukkuminen on näköjään paras asia maailmassa. Idiootit. Mikä niitä oikein vaivaa? Löyty. Mennään. Mut en mä haluu sinne. Mikä sulla on? Tsekkaa luokaa WhatsApp. Miten ne voi vieläkin jaksaa tota? Hei, mitäs tultais koulun jälkeen hengaille tänne? Ulla ja Gunnar on päiväreissulla Porvoossa. Tiedätkö tehtäis jotain hauskaa? Kartais leffaa, kokattais. No vaikka. Mut hei, voisiko vielä jäädä tänne? Totta kai. Ootko kotonas? Mitä peliä tää on? Mistä tiesit, että mä oon täällä? Mä purisin totuuden irti sun kavereistas. Mutta se on tässä nyt pienin mure. Sä lintsaat koulusta ihan niinku tosta vaan. Mitä sä oikein ajattelet? No johan mä sanoin. Mä haluan mennä sinne, kun mä kiusataan. Teidän varmaan kannattaisi yrittää selvittää se asia ihan puhumalla. Te ootte kuitenkin melkein aikuisia ihmisiä. Sitä paitsi tällaiset piiriasiat unohtuu kyllä yleensä ihan muutamassa viikossa. Niin vissiin. Mä saatan sut nyt kouluun. Mä en halua sinne. Höpö, höpö. Kerää tavarasta, päästään lähtemään. Noniin. Miksi sua kiinnostaa, mitä mä teen? Kyttäisit mieluummin vaikka Eeva.